soundista huolehtii Susannas New Soul-yhtye, joka nyt on vähän oikeasti tätä tilaisuutta varten tähän asti tehty. Että ei ollut missään käyty soittamassa ennen, vaan huhtikuussa aloitettiin. Mutta eihän tää musiikki ole pääasia, vaan se on makkaran syönti. Ja niin sitten saa kahvia, arpoja ja tarkoitushan on tehdä rahaa, jota me voidaan sitten lahjoittaa hyvän tekevään syyteen. Mutta niin, että kaikki viihtyy. Ja toivottavasti kaikki viihtyy. Ja me tästä, kun saadaan värkit vireeseen, niin koitetaan vääntää ensimmäistä biisiä sitten. Semmoista. Aloitetaan semmoiselle varmaan hyvinkin monelle tutulla kappaleella, josta kuulette nyt pikkuisen tämmöisen meidän moisen version. Every Breath You Take. Every breath you take, every morning
Kiitos. Ja tosiaan tervetuloa Susanna's New Soulin puolesta myöskin tänne musiikilliseen iltaan. Ja Tuomo tuossa pikkusen avasi jo tätä hommaa, eli me ollaan tässä nyt treenattu kevättalvesta lähtien. Alun perinhän meillä oli semmoinen bändi kuin Susanna and Soldiers ja pienen hiljaselon jälkeen pistettiin nippuun tämä homma viime keväänä uudestaan Tukun ja Jyrkin aloitteesta ja nyt meillä on tämmönen ehkä enemmän tarjoamme semmoista soulin ja popin sekasta musiikkia, ei lähdetä liikaa revittelemään. Ja tänä iltana täällä lavalla lähdetään täältä suunnasta. Siellä puhaltimia ja kaikkia kirisyttimiä soittaa Anssi. Ja passossa tietenkin meidän Tuomo. Ja rytmiryhmää lisää Juha rummuissa. Ja kitaraa, siellä on Rami. Ja koskettimissa Jyrki. Ja minä olen se Susanna yllättäen. Vaihtoa. Muuna toimintana on esimerkiksi hankittu ja tuettu sydäniskureiden hankkimista. Ja sydäniskurithan ovat laitteita, joilla maallikko voi pelastaa sydämen pysähdyksessä toisen ihmisen hengen. Niitä löytyy nykyisin eri paikoista ja muun muassa klubi on tukenut niiden hankkimista. Klubi tekee myös yhteistyötä muiden järjestöjen kanssa ja muun muassa Ilmojen seurakunnan kanssa. Kansainvälisesti on osallistuttu muun muassa Ukrainan tukemiseen. Ja niin kuin tiedätte, niin Ukrainan tukeminen on asia, jota ei pidä unohtaa, vaikka uutiset sieltä eivät joka päivä ole hyviä, eivätkä joka päivä ole kaikkein kovimpia uutisia, mutta pitäkää Ukraina mielessä. No sitten se, minkä takia tämäkin konsertti on tänään täällä illalla, ja onneksi sattui tällainen erinomaisen mahtava keli, niin kuin on sanottu, niin yksi Lions Clubin tarkoitus on elävöittää kylän toimintaa, elävöittää Ilmajoen kylää. Tämä konsertti on siitä esimerkki. Järjestetään tässä lavalla, jonka joitakin vuosia sitten klubi hoiti rahoituksen, suurimmaksi osaksi tukea saatiin kansainväliseltä järjestöltä ja sitten tehtiin kökkätyöllä. Ja klubi myös ylläpitää tätä lavaa. Aivan hiljakkoin, niin kuin näette, lava on maalattu ja itsekin olin maalaamassa noita portaita tossa edessä. Tuolla oven päällä on Lions International -kyltti, joka kertoo siitä, että tämä kansainvälinen järjestö on ollut mukana rahoittamassa tätä lavan rakentamista. Ja tämä on ilmajokisten vapaassa käytössä sen takia, että saataisiin tähän Ilmajoelle jonkinnäköistä elämää. Kaikki luultavasti tietävät vapputapahtumat, joita tämä lava palvelee. Ja joulun alla uusimyynnin linnunpöntöt, lyhteet, joita myydään tässä lavalla. Eli silloinkin tervetuloa tänne torille osallistumaan. Ja muutakin tapahtumaa klubi on järjestänyt. On ollut erilaisia konsertteja, on ollut diabetesvalistusta, jopa taidenäyttely Ilmajoen museon kanssa pari kesää sitten. Arvid Broms
taiteesta, jossa nokkamiehenä oli Tuomo, kuten tässäkin konsertissa. Ja lavaa tosiaan saa käyttää maksutta, varauksia pystyy Ilmajoen kunnasta ja klubi tarvittaessa vuokraa myös äänentoistolaitteita, mutta se on sitten vuokrausummasta sovitaan. Vaijaustoiminta, jos rupeaa kiinnostamaan sellaisia, jotka eivät ole toiminnassa vielä mukana, niin nykäiskää hihasta jotakin sen näköistä, joka näyttää järjestäjältä ja mainitkaa asiasta. Mukaan mahtuu ja mukaan pääsee. Ja niin kuin toi Tuomo tässä konsertin aluksi sanoi, niin tärkeintähän tässä nyt on tietysti se, että toiminta vaatii rahaa ja sitäkin klubi tänään kerää. Käyttäkää hyväksenne makkaran myyntiä, käyttäkää hyväksenne muiden juomien myyntiä ja ostakaa arpoja. Täällä on arvanmyyjiä tuolla ja nyt arvat pikavoittoja. Kaikki raha, joka tällä kerätään, käytetään hyvän tekeväisyyteen. Eli klubin sääntöjen mukaan näin tällä tavalla kerättyä rahaa ei saa käyttää mihinkään klubin omaan toimintaan, vaan kaikki pitää jakaa eteenpäin ja näin myös tehdään. Eli ostakaa, jännittäkää arpaonnea, nauttikaa virvotteista, nauttikaa musiikista. Hetken päästä yhtye päästetään takaisin lavalle. Ja jos ei kukaan muu yleisöstä uskalla tätä sanoa, niin minä sanon bändille terveisiä, soittakaa Paranoid.